Hei hoi rakkaat katsojat, tervetuloa Pelipoika-ohjelman pariin, mä oon Jarkko. Tarkastellaan tänään peliä, jota lupailtiin viime viikolla. Elikkäs lupailin, että aika hyvää räiskintää, mutta oliko se nyt sitten sitä? Katsotaan mihin Resident Evil Mercenaries 3D käy. Mitäs me saadaan sitten, kun otetaan yksi aika rakastettu pelisarja? Otetaan siitä sen kahdessa pelissä esiintynyt minipelimuoto ja laitetaan se omaksi peliksi. Me saadaan 3DS:lle ensimmäinen K18 peli. Ei varmaan Dead or Alive ollut K18, ei ollut. Pakko olla, ettei ole ollut. Ei se niin verinä ole tää. Saadaan tämmönen 30 tehtävää sisältävä möyhä, joka muuttaa tarinavetoisen pelin arcade-mäyhäksi. Tässä ei ole kyse mistään muusta kuin hyvästä pisteiden keräämisestä ja saamisesta ja zombien tai mitä liian örkkää nämä nyt ovatkaan möyhäämisestä. Peli sisältää varmaan monille pelisarjan ystäville tuttuja hahmoja. Siellä on niitä Redfieldejä ja Hankke on siellä ja joku muu ja sit se sen kaveri. Mitä väliä sillä oikeastaan on? Näillä ei sinänsä merkittävää eroa ole. Totta kai eri asevalikoimat jokaisella löytyy. Mutta loppupeleissä mä en huomannut kyllä näissä hahmoissa mitenkään erikoisia suuria eroja, että kellään meni. Se on just se homma siinä, koska sun tehtävänä on vaan niin paljon möyhää ja ampua ja räjäyttää tietyssä ajassa. Tällaiset hahmojen väliset erot mun mielestä ei oikein korostu tällaisessa pelimallissa. Totta kai kun nämä tehtävät on nyt tällaisia lyhyitä, niin mikä siis voisi koukuttaa? No itse asiassa koukuttaa ja pelottaa samaan aikaan mua. Mulla on aina ennen jokaista tehtävää paniikki päällä. Mä jotenkin koen tämän klaustrofobisen meiningin ja tämän kaoottisen tunnelman, kun ihmisiä väijyy ja vyöryy sua kohti. Ja sun pitää vaan selvitä hengissä. Mulla on sellainen pelko aina perseessä, kun mä näitä pelejä pelaan. Mulla on sama, kun pelaan Plants vs. Zombiesia. Siinäkin mulla tulee pelkotila, että miten helvetissä mä pärjään. Mä pelkään, että asiat karkaa mun käsistä, josta varmaan joku psykiatri, psykologi voisi vetää omia johtopäätöksiä mun elämän tavoista. Mä haluaisin, että mä hallitsen kaikkea juttua, mutta mä en hallitse, koska nämä on aivan irrallisina ja hulluina nämä hahmot täällä ja mun tehtävä on vaan ampua ne. Tietty, täällä ne vähän koukuttaa. Ihminen tykkää pelätä. Hauska, että sentään joku videopeli saa sellaisen pelon aikaa, kun ei enää kauhuelokuvat, kun ei enää tee sellaista mitään vaikutusta. Joten kiva, että pelien muodossa joutuu tällaisia tunteita sitten kärvistelemään ja joutuu niiden kanssa elämään ja oppia olemaan. Kiitos Resident Evil Mercenaries. Tämä minä sinulta sain. Puhutaan sitten siitä, että miltä peli näyttää. No, jos mulla olisi tässä pelipoika ranking lista, jossa puhuttaisiin mikä on parhaamman näköinen peli, niin Resident Evil menisi saman tien ykköseksi, mutta sellaista ei ole. Ei tarvitse tehdä editoja sellaista ollenkaan, mutta Resident Evil Mercenaries 3D näyttää helkkarin hyvältä. Hahmot on hienon näköisiä, örkit laahustaa kivasti. Pelin nimi on tosi hoonattu. Sen mä kuitenkin sanoin, että niin miinuksena tietyissä vaiheissa pystyy huomaamaan, että nämä hahmot, kun ne lähtee liikkeelle, ne nykii. Jotenkin se ei päivity se animaatio. Onko se ruudun päivitystä sitten? Mun mielestä kuitenkaan se itse pelattava hahmo siinä, joka näkyy third person näkymästä, se on ihan ok, mutta ne hahmot sillä vähän nykii, kun ne lähtee liikkeelle, joka oli, se oli sekä 3D:llä, kun oli täysillä, kuin myös kun se oli poissa. Et se ei ole pelkästään mikään 3D:stä johtuva juttu. Mystistä. Häiritsi jonkin verran itse asiassa, kun se oli niin selkeetä, mutta kaunis se on siitä huolimatta, vaikka vähän nykiikin. 3D-elementti tässä on ihan jees, etenkin näissä tosi ahtaissa paikoissa, kun sulla on 3D säädetty 3DS täysille, niin tuo sellaista mukavaa fiilistä, kun on kapea käytävä, niin se antaa etäisyyksiin ihan uutta fiilistä. Ei täysin tarpeellinen tässä pelissä, mutta kiva olla kuitenkin aina päällä. Kuitenkin
se kuuluu johonkin muihin peleihin paljon enemmän kuin tähän peliin. Ulkonäkselliset seikat pääasiallisesti kunnossa. Miten sitten itse pelattavuus? Lähdetään siitä liikkeelle. Eli pelipojalla oli vähän vaikeuksia. Sanotaan nyt näin, että niin mä en oo kuitenkaan räiskintäpelien suurin kuluttaja, mutta siitä huolimatta mä olisin kyllä toivonut, että tässä olisi ollut kaksi tattia ohjattavana. Eli sitä väkisin tällaisessa pelissä, kun asetta ohjataan, niin sitä on jo oppinut, että niin toisella liikutaan, toisella liikutetaan asetta, eli enää. Pääasiallisesti ohjaus tapahtuu analogitikulla, luonnollisesti tähtäys olkanapilla ja ammutaan y-napilla. Tähän mä totuin jossain vaiheessa, mutta alkuun mä yritin sitten sitä vaihtoehtoista tästä ohjaustaktiikkaa, jolloin X, Y ja A, B napit on ikään kuin toinen tattiohjaaja, mutta ei se vaan toimi yhtään. Tässä ei ole mitään samaa tuntumaa kuin toisessa napissa ja sä menet vaan sekaisin, kun sun peukalo tapailee nappeja, kun sä yrität niin kuin liikuttaa sillä sun pyssynpiippua kohti muita juttuja. Elikkä ohjaus on vähän hankalaa tämän kanssa aluksi. Loppujen lopuksi rupeaa sitten onnistumaan ja onneksi sitten vähän järeät aseet, kuten just joku haulikko, sillä kun mäyhää kunnolla, niin ei ole niin väliä, että osuuko ihan kohdalle tähtää, koska se roiskii joka tapauksessa ja mustat viholliset kaatuu iloisesti. Sitä pitää sanoa, että sitä ulkonäköisestä hommasta, niin mielenkiintoisia nämä kivat yksityiskohdat silleen, että niin melee-hyökkäys näyttää hyvälle ja sitten parhaimmillaan, kun hahmo tallaa jonkun vihollisen päälle, se näyttää oikein hyvälle. Eli tällaisia kivoja elementtejä tässä on, jotka tuo sellaista äijäfiilistä koko pelaamiseen. Eli jälleen taas yksi sinne ulkonäön kimppuun, mutta ohjaus oli heikkoa. Sitten totta kai vähän rupeaa ärsyttää pidemmän päälle se, että niin, hahmot toistuu jatkuvasti. Että niin, siellä voi tulla samaan aikaan vaikka kuinka monta samaa liinapäistä naista sua vain hyökkäämään. Ja eikä niitä tuntuu oikeasti, että ne ukkovalikoon sua vihaa ja tulee sun päälle, on aika vähäisiä ja toistuu jatkuvasti. Pieni seikka valituksen aihe, mutta tuli niin paljon, että oli pakko mainita tää, että ärsytti itseäni. Totta kai tää voi tuntua aika lailla välipalalle, niin kuin se sitä onkin Resident Evil rintamalla. Sen takia tähän Mercenaries-peliin on ämpätty mukaan lisäkkeenä toi Resident Evil Revelations 3DS-pelin demo, jota voi pelata itse tossa nyt sitten. Eli itse asiassa maistuu aika hyvälle. Siinä oli jo omanlainen tunnelma sitten ja sen tuntui paljon laajemmalta tekeminen pelkässä demossakin kuin tässä itse pelissä, jossa on vaan tarkoitus saada mahdollisimman hyvä arvosana kentistä. Revelations ilmestyy ensi vuonna ja jos pysyy ulkonäkö vielä samalla kuin tässä tai hoidantuu paremmaksi, niin herran aika, se on tosi kivan näköinen peli sitten 3DS:lle. Pysykää pelipoikaluvan parissa, arvostellaan se heti kun on mahdollista. No senhän voin tietysti sanoa tietysti, että niin, mukanahan on co-op-mahdollisuus sekä paikallisesti että netissä, että verkkopelissä voi pelata kaverin kanssa, ja tämä itse asiassa varmaan on kaverin kanssa tosi hauskaa pelattavaa, joten kannattaa kokeilla. Mulla ei ole 3DS-kavereita, jotka pelata, enkä saanut niitä netistäkään, koska me ollaan tosiaan jostainkaan liikkeellä, niin en päässyt sitä testaamaan, mutta hei, co-op on tämän päivän kova sana. Samalla ruudulla, samalla sohvalla voitte vaikka pelata vierekkäin, jos siltä tuntuu. Mutta näin. Sitten päästään pelipoika-rankingin pariin. On aika julistaa, mihin Resident Evil 3D Mercenaries ja niin poispäin menee tällä mainonnan listalla. Ja kun se tähän nyt välähtää kerrallaan, niin huomaa, että sen sijoitus on siellä Steel Diverin yläpuolella. Että ei nyt ihan kirkkaampaan kärkeen mene sen takia, että pelin idea on niin pieni. Ja se on nopeasti kahlattu läpi kuitenkin. Ei se hahmojen hoonaus ylöspäin tai niiden kehittäminen ole niin koukuttava hommaa. Eikä se arvosanojen täydellinen kerääminen kaikille hahmoille jokaisessa kentässä ole niin koukuttava, että se jaksaisi tehdä montaa kertaa. Joten Mercenaries on parhaimman näköinen 3DS-peli, mutta ei valitettavasti sisältö yllä samalle tasolle. Siitä huolimatta kyllä sen kanssa voi kaupasta lähteä pois. Tätä on kiva vähän mäyhätä. Juhlii verellä, sen jälkeen lähtee vaikka Ocarina of Timea pelaamaan aurinkoon, jos osaa käyttää, mitä, jos osaa pelata auringossa 3DS:llä, niin poispäin, aivan sama. Hei, se oli siinä. Ensi viikolla käsitellään jotain vallan muuta, en edes muista mitä, mutta se jakso tulee kuitenkin ajallaan ensi lauantaina. Mercenaries oli tässä, Jarkko oli tässä, Ympyrätalo on tossa, meidän paskatuottaja on tossa. Palataan ensi viikolla.